Moro! Mä oon Tere Sammalahti ja nää on mun totuudenmukaiset ehdottoman oikeat mielipiteet. Ja tänään me puhutaan siitä, miksi politiikka on rikki. Viime viikko oli politiikan rikkonaisuuden oikein superviikko. Torstaina Helsingin kaupunginhallitus kokoontui käsittelemään yleiskaavaa ja siihen liittyviä elementtejä. Polemiikkia aiheutti Osmo Soininvaaran kohtelu vihreässä ryhmässä, kun Ode savustettiin ulos Vartiosaaren osayleiskaavaa koskevasta äänestyksestä. Ode oli Vartiosaaren rakentamisen puolesta, kun vihreä ryhmä yleisesti oli sitä vastaan. Toisin sanoen Soininvaara oli väärää mieltä, ja Soininvaara savustettiin äänestyksestä ulos niin, että vihreä ryhmä sisältä yleiskaavaesitys uhattiin kaataa, jos Soininvaara äänestäisi Vartiosaaren esityksen puolesta. Ja kun Soininvaara ei pystynyt äänestämään perusteltua kantansa vastaan, niin hän poistui salista ja vihreä Cosa Nostra sitten marssitti saliin varaedustaja, joka oli oikeaa mieltä. Toisin sanoen osa vihreistä kunnallispoliitikoista ei ole tuolla ajamassa omalla mandaatillaan mitään asioita, itselleen tärkeäksi kokemia juttuja ja näin päin pois, vaan nimenomaan opportunistisesti kiristämässä ja vaientamassa eri mieltä olevia, jopa niitä, jotka tulee samasta puolueesta. Niin ikään torstaina Yle Kioski julkaisi noin minuutin mittaisen pätkän, jonka aiheena oli hallituksen veronkevennykset. Videolla on pätkä budjetti-infosta, jossa pääministeri Sipilä ensin kertoo veronkevennyksistä, jotka on kohdistettu nimenomaan pieni- ja keskituloisille. Ja sen perään heti valtiovarainministeri Orpo kertoo 0,6%-yksikön veronkevennyksistä, jotka on suunnattu tasapuolisesti kaikille. Kioskin videolla Ylen toimittaja näsäviisastelee siitä, kuinka prosentuaalisen tasasumman veroalennukset onkin itse asiassa hyvätulosten suosimista, koska silloin hyvätulosille jää euroissa enemmän käteen kuin pienitulosille. Toki sitä voisi näsäviisastella takaisin, että suhteellisesti 0,6%-yksikön veroalennus on pienitulosen veroprosentista isompi alennus kuin suurituloisen veroprosentista. Ja toisaalta, ei liene väärin, että edes joskus ne ylimpien tulodesiilien nettoveronmaksajat saa jotakin takaisin tässä jyrkän veroprogression riivaamassa maassa. On ilmiselvää, että tuo Ylen toimittaja on hyvin tarkkaan valikoinut ne tuossa videolla käyttämänsä pätkät, jotta saisi käyttää Ylen mediainfraa omaa ideologiansa levittämiseen. Ammattitaitoinen journalisti taas olisi tarkastellut isoa kuvaa ja katsonut esimerkiksi tällä hallituskaudella tehtyjä tai tässä viime budjetissa tehtyjä kokonaisveromuutoksia ja vetänyt siitä sitten vähän paremmin informoituja johtopäätöksiä, mutta jos näin olisi toimittu, niin tietenkin tämä Kioskin mukaan hauska pelleilyvideo olisi silloin jäänyt tekemättä. Nimenomaan tällä hallituskaudella pienitulosten verotusta on kevennetty, siinä missä suurituloisten verotusta on kiristetty. Ja vuodesta 2007 asti ylimmän tulodesiilin reaalitulot on pienentyneet siinä, missä kaikkien muiden tulodesiilien reaalitulot on kasvaneet talouskurimuksesta huolimatta. Tämänkin arvon toimittaja olisi voinut tarkistaa Googlella muutamassa sekunnissa, mutta mitäpä sitä antaa faktojen ja journalistisen etiikan pilata hyvää juttua. Muutenkin tämä suomalainen tulojakokeskustelu on tosi outoa. Silloin kun veroja ollaan korottamassa, niin tarkastellaan nimenomaan prosentuaalisia korotuksia, ja silloin vaaditaan nimenomaan rikkaille ja hyvätuloisille isompia suhteellisia korotuksia kuin pienituloisille. Mutta silloin kun puhutaan veroalennuksista, niin silloinpa tuijotetaankin absoluuttisia eurosummia ja vaaditaan nimenomaan pienituloisille isompia euromääräisiä alennuksia kuin suurituloisille. Tällä tavalla rusinoita pullasta poimimalla saankin itse asiassa näyttää siltä, että hallitus aina keventää suurituloisten verotusta ja aina kiristää pienituloisten verotusta. Ja itse asiassa Ylenkin propagandakoneisto suotuisella avustuksella iso osa suomalaisista on saatu uskoa, että näin oikeasti tapahtuu, vaikka faktat olisi helposti tarkistettavissa tilastoista. SCP:ssä myös myrskys viime viikon lopulla, kun huhut eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Lindmanin salatuista puhujalistoista sai vahvistuksen. Lindman oli toimittanut eduskunnan puhemiehistölle salaa itse laatimia listoja niistä SDPn kansanedustajista, joille myönnettäisiin puheoikeus tietyissä eduskunnan istunnoissa. Sen melkein vielä ymmärtäisi, että eduskuntaryhmä olisi tykönään kaikkien yhteistyössä sopinut, että ketkä esittelee eduskuntaryhmän kantoja tai ketkä ottaa kootusti kantaa tiettyihin asioihin istunnoissa, mutta tämmöistä yhden miehen salahitleröintiä on kyllä todella vaikeaa ymmärtää.
Eduskunnan puhemies Maria Lohela vahvisti, että Lindman oli tämmöisiä listoja hänelle toimittanut, mutta onneksi Lohela selkäranka oli kestänyt ja hän oli pistänyt nämä listat suoraan roskiin. Myös varapuhemies Mauri Pekkarinen myönsi, että näitä listoja on toimitettu, ja Pekkarinen jopa myönsi, että nämä listat on vaikuttanut siihen, keille puheenvuoroja on eduskunnan istunnossa jaettu. Kun jopa SCP:n entinen puheenjohtaja Eero Heinäluoma paljasti, että näillä listoilla on aika pitkät perinteet, niin on todella vaikeaa kuvitella, etteikö SCP:n nykyinen puheenjohtaja Antti Rinne olisi näistä listoista ollut tietoinen. Ja mäpä väitänkin, että tää ei ole mikään Lindmanin soololujuttu, vaan tää on SDPn sisäisen valtaklikin omaa puuhastelua, jolla varmistetaan omille poliittisille kavereille tarpeeksi puheaikaa ja tarpeeksi näkyvyyttä jatkoa ajatelle. Kannattaa myös huomata, että Heinäluoma, Lindman ja Rinne on kaikki SAK vanhoja AY-jyriä. Että tällaista porukkaa siellä SAK herrahississä liikkuu. Joo, 30-vuotiaana oman megalomaniansa sokasemia, poliittisia broilereita, joille politiikan itseisarvo ei ole kansalaisten parhaan eduajaminen, vaan oman vallahimon tyydyttäminen keinolla millä hyvänsä. Lindmanin henkilökohtaisella nettisivulla on tämmönen mietelause, että politiikassa yksi teko merkitsee enemmän kuin 1000 sanaa. Mä oon ihan samaa mieltä. Vaikka Lindman oiskin tehnyt politiikassa jotakin hyvää aikaisemmin, ja ei tuu ihan äkkiä mieleen, että mitähän hyvää hän olisi mahtanut tehdä, niin siitä huolimatta Lindman on semmonen parlamentarismi ja demokratian päälle paskantava huijari, jolla ei tulisi olla mitään asiaa eduskuntaa. Erikoista tapauksessa on se, että media on päästänyt nämä demarivaikuttajat kuin koirat veräjästä. Onko tosiaan niin, että näin vakava eduskunnan arvovaltaa syövä ja mahdollisesti jopa perustuslakia loukkaava virhe painetaan villasella, kun Antti Rinne toteaa, että tekevälle sattuu ja julistaa asian loppuun käsitellyksi. Mä näen nämä vihreisiin ja demareihin tällä kertaa liittyvät jutut hyvinä esimerkkeinä siitä, miksi suhteellinen vaalitapa ja vaalipiirit pitäisi purkaa parlamentarismin ja demokratian vahvistamiseksi. Tällä hetkellä äänestäjillä ei ole mahdollisuutta antaa ääntään sille kansanedustajaehokkaalle, joka mahdollisesti parhaiten ajaa heidän asiaansa, vaan ensi äänestys mahdollisuutta rajaa vaalipiiri, ja sen jälkeen sun ääni menee aina ensisijaisesti kyseisen puolueen kärkinimen käyttöön. Jokainen moraalitonkin poliitikko on tullut valituksi sellaisten ihmisten äänille, jotka olisi eläissään äänestänyt kyseistä poliitikkoa. Ammattipoliitikot ja poliittiset broilerit tarvitsee tätä vaalipiiriä ja suhteellisen vaalitavan järjestelmää, mutta suomalainen demokratia sitä ei tarvitse. Koska suomalaiset ja suomalainen demokratia ei myöskään tarvitse veronmaksajien rahoilla ylläpidettyä mediaa, jonka toimittajat jatkuvasti venyttää journalistisen etiikan rajoja oma agendansa ja ideologiansa levittämiseksi, niin ehkäpä Ylenkin rahoitusta olisi syytä ruveta pikkuhiljaa leikkaamaan. Voitaisiin esimerkiksi antaa Ylelle semmoiset tehtävät kuin yhden radiokanavan, valtakunnallisen radiokanavan ylläpito, yhden valtakunnallisen TV-kanavan ylläpito ja suomalaisen radio- ja TV-viihteen konservoinnin tehtävä. Tuommoisesta hommasta luulisi sutviutuvan ehkä semmoisella 30 miljoonalla eurolla tai sinne päin. Ja sehän tarkoittaa sitä, että julkista taloutta voitaisiin sopeuttaa 400 miljoonalla eurolla vuosittain. Tai vaihtoehtoisesti sama summa voitaisiin suunnata verotaakan keventämiseen. Että jos joku toteaa, että politiikka on rikki, niin tässä nyt on ainakin 3 esimerkkiä siitä, että keitä siitä on syyttäminen ja miksi näin on. Toki syyllisiä löytyy kaikista puolueista ja ympäri julkista sektoria. Mutta toisaalta syyttäminen on myös meitä äänestäjiä. Tai itse asiassa pelkästään meitä äänestäjiä. Jos te haluatte, että tämmönen pelleily ja korruptio ja meidän verorahoilla pelaaminen loppuu, niin silloin kannattaa ruveta käymään siellä äänestyskopeilla. Ja silloin kannattaa muistaa äänestää viisaasti.